Hei, minä olen Terhi Hakkarainen. Minun yrityksen nimi on Sauna Nestor ja se toimii Kuopion kauppahallissa. Joo, mä oon Makkosen Markus, on Suomen Tavarapuoti Oyn yrittäjä. Ihan alun perin, kun olin yritystä perustamassa, niin Kuopion yrityspalvelun kautta sain tietoa, että uusi yrityskeskus on olemassa. Että se ei ollut mulle aikaisemmin entuudestaan niin tuttu laitos millään lailla, mutta sieltä minun yrityspalvelun puolta otettiin sitten. Uusyrityskeskukselle päädyin ihan sitä kautta, kun perustin tätä Suomen Tavarapuoti Oytä, kun tarvitsin rahoitusta Finnveralta sitten, tai kun etsin tietoa rahoitusvaihtoehdoista ja yrityksen perustamisesta, törmäsin Uusyrityskeskuksen toimintaa. Ihan suoraan otin itse yhteyttä ja sovittiin tapaaminen. Ja siitä sitten muutamia kertoja tavattiin ja suunniteltiin yhdessä. Käytiin muutama tilitoimisto läpi, pankkeihin sovittiin neuvottelut rahoituksesta, Finnveran kanssa neuvoteltiin, vakuutusyhtiöt käytiin läpi ja siihen prosessiin kuuluu se, että käydään muutama pankki ja muutama vakuutusyhtiö läpi ja sieltä sitten löytyi ne omat, joita alkoi käyttämään. Uusyrityskeskukselta on saanut ihan käytännön hyötyä ihan konkreettista sillä, että on löytänyt hyviä yhteistyökumppaneita ja päässyt vaikeissa asioissa eteenpäin. Itellä ei jotkut tämmöiset hakemuksetkaan ole ikinä ollut mitenkään selkeitä ja myöskin kaikki liiketoimintasuunnitelman tekemiset, niin ihan semmoista käytännön konkreettista apua on sieltä saanut ja se on auttanut eteenpäin. Edelleen sitten, jos tiukka paikka tulee ja joku hirmu suuri ongelma, niin minä edelleen kyllä Uusyrityskeskukseen soitan, että jos mulla on joku tekninen ongelma tai muutenkin sitten oltu ihan yhteyksissä enemmän, ei niin virallisesti, enemmän epävirallisesti. Ja on käynyt aina Uusyrityskeskuksen porukkaa välillä moikkaamassa ja ne on käynyt tässä ja tiedän, että sieltä kyllä sitten, jos tulee ongelmia, niin vielä saa apua, vaikka nyt on jo yrittäjänä ollut pidemmän aikaa. Uutta yritystä kun alkaa miettimään ja sitä liiketoimintaa, niin siinä hyvin helposti sokaistuu sillä omalla ajatusmaailmalle. Siinä vaiheessa, kun uutta yritystä on perustamassa, niin on tosi järkevää käyttää ulkopuolista arvioijaa siinä. Ja Uusyrityskeskus on paikka, josta saa ilmaista neuvoa, missä oikeat ammattilaiset ja konkarit on käytettävissä. Se olisi tyhmää olla käyttämättä näitä palveluita.